Pelastivat Androsin kuningattaren. Leila uhrasi itsensä ja sai siksi Enchantix-kyvyt ja viimeisen keijumuotonsa. Valon komppania. Ystävät. Tervehdys ja tervetuloa! Tervetuloa Esperoon! Koko taika ulottuvuuden upeimpaan kuningaskuntaan. Me täytämme kaikki lomaunelmat. Ukkostaako täällä? Huh? Mahdotonta, ei pitäisi ukkostaa. Kuka sinä olet? Nimeni on Valtor. Mutta kutsukaa häntä mestariksi. Hirveästi läksyjä. Entä sinulla? Kamalasti. Mikä se oli? Viimeinkin me selvisimme ehjinä takaisin. Sieltähän te tulettekin, neidit. Saatte luvan selittää luvattoman poissaolonne syyn. Ei nyt, Griselda Kiltti. Leila tarvitsee apua. Sisään, Stella. Pääset todistamaan korkean luokan taikaa. Mitä Leilalle tapahtui? Jotain todella kauheaa ja jotain todella ihanaa. Leila on loitsun vallassa, joka heijastaa valon hänen silmistään. Mutta hän on saavuttanut viimeisen keijumuotonsa. Nyt hän on Enchantix. Valtorin loitsu on voimakas, mutta olet nyt tarpeeksi vahva rikkomaan sen. Sinulla on keijupölyn voima. Se on uusi voimakas taikavoimasi. Tunnet sen, jos keskityt. Sinun pitäisi tuntea se ympärilläsi. Etkä tarvitse silmiä nähdäksesi sitä. Oh.
pöly voi murtaa monet mustat loitsut. Se on yksi uusista voimistasi Enchantix. Enchantix kuulostaa hyvältä. Nuoret neidit, on kurja pilata ilon hetkenne, mutta teille on määrättävä kurinpidon rangaistus. Rangaistus luvattomasta poistumisesta ja petoksen yrityksestä Stella Neidin ja Pixien avustuksella määrään teidät jälkiistuntoon koulun kirjastoon, jossa järjestelette kaikki neiti Barbatean kokoelmat. Ja se pitää tietenkin tehdä ilman taikoja. Jälkiistuntonne jatkuu, kunnes kirjat on järjestelty. Onko tämä selvä? Tosi hieno, Stella. Tein parhaani, mutta asiat karkasivat käsistä. Joo, se huomattiin. Bloom, katso! Sait vieraan. Hei! Sky! Mitä sinä teet täällä? Olin palaamassa punalähteelle ja ajattelin tulla moikkaamaan sinua. Kuulin, että kohtasitte vaaroja Androsissa. Joten kiirehdin luoksesi. Niin, ja olisi yksi kysymys. No, mitä sinä haluat kysyä minulta? Bloom, olen Eraklionin prinssi ja tänä viikonloppuna juhlitaan 1000-vuotista kuningaskuntaani. Juhlissa haluaisin ilmoittaa koko maailmalle, että olet tyttöystäväni. Ai koko maailmalleko? Se on aika monta ihmistä. Haluan, että kaikki tietävät, miten tärkeä olet minulle. Jos se siis sopii sinulle. Oliko tuo kyllä? Todellakin. Mikään koko maailmassa ei estä minua tulemasta juhliisi. No, itse asiassa on yksi asia, ja se on Griseldan jälkiistunto. Nuo siis ovat Esperon loitsukääröjä. Eivätpä näytä ihmeellisiltä. Luulisi, että heillä olisi turvallisempi paikka koko taikatietoudelleen. Puhut yksiksesi, Aisi. Hän ei kuuntele sua. Valtor ajattelee taas omia juttujaan. Hei, voisitko herätä? Varastimme juuri Esperon taijat. Eikä tämä pikku juttu todellakaan hetkauta sinua mitenkään. Pian sinusta tulee koko taikaulottuvuuden suurin velho. Etkö halunnut juuri sitä? Rehellisesti olisin odottanut sinulta vähän enemmän intoa. Ja miksi oikein tuijotat koko ajan Bloomia? Voisikohan Valtor olla ihastunut? Opiskelen häntä. Bloom on vihollinen, jota ei pidä aliarvioida. Teidän kolmen pitäisi jo tietää se. Meidän on hoideltava hänet pois tieltämme. Ja Eraklionissa pidettävät juhlat ovat täydellinen paikka siihen. Sain juuri nerokkaan idean. Tytöt, ihankaapa uutta apilalaukkuani. Kiitos, kun pääsitte tulemaan tänne. Minulla on todella tärkeää kerrottavaa. Mistä tässä on kyse? Mistä se taikapupu ilmestyi? Ollaanko pulassa? Toivottavasti kaikki on hyvin. Niinpä, mutta katso Farrakondaa. Hänellä on aivan varmasti huonoja uutisia. Rakkaat tytöt, kuulin juuri, että ilkeä velho Valtor on hyökännyt Esperon valtakuntaan. Mitä taas? Korvat hörölle. Esperon suurimmat taikasalaisuudet ovat päätyneet Valtorin käsiin. Tämä hyökkäys on meille suuri uhka, sillä ennen pitkää hän hyökkää myös Alfeaan. Koulullamme on hallussaan hyvin voimakkaita loitsuja. Ja siksi muut opettajat ja minä olemme luoneet erityisen suojamuurin meidän kaikkien suojaksi. Niin kauan kuin Valtor on todellinen uhka, kukaan ei saa poistua koulumme alueelta ilman erityislupaa. Ja sen voi saada vain Griseldalta. Me emme enää koskaan pääse pois täältä. Sehän oli jo selvä, nuori neiti. Vai unohditko jo jälkiistuntosi? Nähdään kirjastossa tämän jälkeen. Erää teistä.
Yhdestä poistuivat luvatta ja toiset valehtelivat siitä. Nyt te kaikki saatte tilaisuuden miettiä tekemään järjestellessänne kielletyn alueen kirjat. Jälkiistuntonne jatkuu, kunnes kaikki on järjestelty. Ja muistakaa, taikaa ei saa käyttää. He ovat nyt sinun neiti Barbadea. Kielletty alue on hyvin sekaisin. Nämä kirjat ovat kurittomia ja tekevät mitä ikinä haluavat. Ja osa on jopa vaarallisia. Nämä on kirjauskirjoja. Tiina käsittelisin niitä varovasti. Tämä on Griseldan pahin rangaistus. Tämä kestää ikuisesti. Tuo ei aivan pidä paikkaansa. Laskujeni mukaan tällä vauhdilla olemme valmiit ensi tiistaina. No sitten me emme ehdi Iraklionin vuosijuhliin. Voi ei. Ei luovuteta vielä, tytöt. Lauantai on Bloomin päivä ja teen kaikkeni pelastaakseni sen. Mutta lauantai on huomenna. Emme mitenkään ehdi ajoissa ilman taikaa, ellemme... No mitä? Ellemme turvaudu muuhun taikaan. Jos joku kirjoista käyttäisi taikansa, emme rikkoisi Griseldan määräystä. Ennustan todennäköisen epäonnistumisen. Se ei ole vain todennäköistä, vaan varmaa. Niin, Stella, huono idea. Sulje se kirja, se on huijausta. Me vain avaamme kirjan, emme tee itse mitään. Tämä kirja kertoo jostain hengestä, niin kuin taikalampputarina. Kuka häiritsee rauhaani? Taisin lukea nimen väärin. Ettei kukaan näe teitä matkalla. Selvä! Seuratkaa minua! Nyt on meidän vuoromme taika Vinks! Vinks on taika voimaa, energia keino taika voimaa. Voit itsestäsi sankaan Vinksä löytää. Ome keinot, ome Vinks. Suojelkaa kirjoja! Kaikki muut, hyökätkää! On siis aika purkaa paineita! Yhteisdigitaalimuuri! Valitettavasti ei ole. Me olemme vasta alussa. Ettekö aio lähteä tänään ulos, prinsessa Diaspro? Eraklion juhlii. Ei ole mitään juhlittavaa. Ja vie se mekko pois. En halua nähdä sitä... Luulin, että aiotte käyttää sitä huomisissa kuningaskunnan juhlissa. Prinsessa Diaspro, teidän on osallistuttava niihin. Missä juhlissa mä olisin pelkkä kulissi? Typeräs kaikutsu sen Bloom-keijunsa. Nyt häivy hei, kuulitsä? Häivy, mä haluan olla yksin. Stein mielestä Bloom on nätimpi kuin mä.
naurettavaa. Ah, täällä joku. Kuka sä oot? Diaspro-parka, tiedä miltä sinusta tuntuu. Älä pelkää, olen ystävä, haluan auttaa. Häivy huoneestani heti, häivy tai kutsun vartijat. Se olisi virhe. Voin antaa mitä haluat. Voit toteuttaa unelmasi ja tuhota Bloomin lopullisesti. Katsopa tätä. Hei Bloom, miten isä Skyn juhlissa oikein tapahtuu? Niin, kerro, kerro! No, tiedän vain, että niistä tulee jännittävät. Toivottavasti en punastele liikaa. Älä viitsi! Sky ja sinä olette rintarinnan käsikkäin ja näytätte tosi upeilta. Jos hän sanoo, niin sen on oltava totta. Hän vie sinut jollekin palatsin parvekkeista, josta katselette pihalle. Voi ihanaa! Ja allanne kanssa taistelee hyvästä paikasta, lehdistö taistelee parhaasta kansikuvasta ja kaikki katselevat teitä! Tuo ei rauhoita minua tippaakaan. En tiedä mitä tehdä, en tiedä mitä sanoa. Olet kohdannut suurempiakin vaaroja, joten älä murehdi. Niin, ja Leila ja minä opetamme prinsessan elkeet hetkessä vaan. Toivottavasti, koska tein itsestäni tooben, kun olin Eraklionissa viimeksi. Niin kuin prinsessa on elämä huoleton, mua kuin saadussa huomenna odottaa. Niin kuin prinsessa vaan kansas olla, jos saa. Kiitos teidän majesteettinne, kunnia on minun. Hyvänen aika, hän taisi oppia, mutta vielä on yksi asia, oikea olemus. Aateluuden voi viestittää yhdellä katseella. Silmät supulle, leuka ylös ja ulos, kulmakarvat näin, sieraimet hieman auki. Ai niin kuin näin. No, mitä mieltä olette? Nyt se katse ja niijaus. Onnitteluni, Bloom, me pidämme sinulle peukkuja. En halua pilata tunnelmaa, mutta prinsessa oppituntinne on hidastanut tahtiamme. Olemme pahasti aikataulua jäljessä. Hyvä on, ei hätää. Bloom ehtii kyllä juhliinsa, sillä sain uuden hienon idean. Eikö se edellinen jo riittänyt? Tämä on eri juttu, tämä onnistuu. Muutamme piksit taas klaneksemme ja Stella! Olet jo tehnyt tarpeeksi vuokseni, Stella, mutta ehkä on paras vain paiskia töitä. Olemme jäljessä, mutta jos yritämme, onnistumme turvautumatta temppuihin tai taikuuteen. Meidän pitää vain uskoa, että pystymme siihen. Suorittaneet tarkastuskierroksen ja olemme hyvin tyytyväisiä näkemäämme. Niinpä annankin teille kaikille luvan lähteä Eraklioniin. Jos ette halua myöhästyä, teidän on paras lähteä, paitsi sinun, Bloom. Mutta neiti Farrakonda. Jos vain sopii, haluaisin vaihtaa pari sanaa kanssasi. Haluan kertoa sinulle tarinan, jota en ole kertonut aikoihin. Mutta sinun on kuultava se nyt. Lisää salaisuuksia. Luulin, että kerroit jo kaiken. En tätä. Aika ei ole ollut oikea. Tämä tarina kertoo vuosia sitten käydystä taistelusta. Tässä näet Valon komppanian suurimmassa taistelussaan, jossa vastassa oli Valtor. Valtor ei ollut kuka tahansa velho. Kun suuri lohikäärme loi universumin, pieni kipinä sen liekistä putosi pimeyteen. Pimeys yhtyi liekin voimaan.
ja silloin 3 muinaista noitaa löysi sen. 3 muinaista noitaako? Tarkoitatko Trixien esiäitejä? Aivan! He muokkasivat liekin ihmisen muotoon ja nimesivät sen Valtoriksi. He kasvattivat hänet, ja kun hän oli tarpeeksi vanha, he lähettivät Valtorin valloittamaan taikaulottuvuudet. Mutta entä nämä soturit? Keitä kuului Valon komppaniaan? Vain kaikista urheimmat, suurimmat sankarit, keijut ja velhot. Komppanian perustivat Marion ja Oritel, synnyin vanhempasi. Perustivatko he komppanian muinaisten noitien vastavoimaksi? Kyllä, ja kun noidat tuhosivat Dominon, vanhempasi kuvittelivat, että sinäkin olit tuhoutunut. Siksi he hyökkäsivät raivoisasti Valtorin kimppuun. Hetki, miten sinä tiedät tämän? Koska olin Valon komppanian jäsen, kuten Griffin ja Saladinkin. Kukistaaksemme pahan voimat, me haastoimme Valtorin taisteluun. No mitä tapahtui? Vangitsitteko te hänet Omega-ulottuvuuteen? Sen tekivät vanhempasi. Kun Valtor oli lyönyt meidät muut, he käyttivät viimeiset voimanrippeensä Valtorin vangitsemiseen. Mutta hinta oli kova. Marion ja Oritel eivät koskaan palanneet siitä taistelusta. Mutta jos kukaan ei nähnyt, mitä vanhemmilleni tapahtui, voisiko olla mahdollista, että... Niin mikä? Että vanhempani olisivat vielä elossa jossain. Bloom, minä en tiedä. Kukaan ei tiedä. Paitsi Valtor. Hän näki vanhempani viimeisenä. Hän kyllä tietää vastauksen. Bloom, ole varovainen. Tämän vuoksi kerroin tämän sinulle. Valtor on todella kamala olento. Jos hänelle selviää, kuka olet, hän haluaa varmasti kostaa sinulle. Nyt Bloom tietää, että Valtor on hänen vihollisensa. Mutta mitä velho nyt aikoo? Vinksit saapuvat Eraklioniin, jossa Sky tekee ilmoituksensa. Jos vinksä oot tututen maailmaan, kanssa ystäväinsä unelmasi jaat. Jos vinksä oot, et hävitä sä voi, luota sydämees, niin sulle laulu soi. Taivaiden perhosiivet sua kantaa saa, seikkailut uudet sua odottaa. Saat lentää, ne toteutuu. Saat uudet maailmat löytää, paljastuu salaisuus. Aallon lailla sydämiin, saat sä tulla ratkaiden. Jos vink sä oot, tähtes loistakoon, valo auringon, sun tietäs johtakoon. Jälleen.